Oppitunti 1. Lapsuuden virstanpylväiden juhlin. On hämmästyttävää, kuinka nopeasti vauvat kasvavat. Yhtenä hetkenä ne ovat pieniä ja hauraita. Todellakin. Ja sitten, yhtäkkiä, ne pyörivät, mikä on niin ihastuttava virstanpylväs. Muistan ensimmäisen kerran, kun pikkunen pyörähti päälle. Jännitystä oli niin paljon. On jännittävää nähdä näitä pieniä saavutuksia. Ne tuovat niin paljon iloa. Ja sitten tulee hetki, jolloin he hymyilevät ensimmäistä kertaa. Se todella sulattaa sydämesi. Nuo hymyt ovat kuin pieniä auringonsäteitä, eikö olekin? Ehdottomasti. Jokainen nauru tuntuu juhlalta itsessään. Ja seuraavat halaukset ja suudelmat tekevät kaikesta vieläkin erikoisemman. Kyllä. Jokainen hellä ele vahvistaa vanhemman ja lapsen välistä sidettä. Oletko jo kokenut ensimmäisen hampaan todistamisen iloa? Kyllä. Olin hämmästynyt siitä, kuinka nopeasti se ilmestyi. Ensimmäinen hammas on niin merkittävä virstanpylväs. Se merkitsee kasvamista. On outoa, kuinka jokin niin pieni voi tuoda tällaista iloa. Mutta se tarkoittaa myös hammastusongelmien saapumista, eikö niin? Joo, se osa voi olla haastava. Nuo pienet epämukavuuden hetket voivat olla vaikeita. Onneksi, pieni halailu ja TLC voivat lievittää epämukavuutta. Totta! Rakastava halaus tekee usein ihmeitä kiusallisen vauvan rauhoittamiseksi. Nämä varhaiset vaiheet ovat täynnä arvokkaita muistoja. He todella ovat. Huomaan ottavani jatkuvasti kuvia voidakseni vaalia näitä hetkiä. Se on loistava idea. Jokainen kuva kertoo tarinan heidän kasvustaan. Toivon, että he voisivat pysyä pieninä ikuisesti, niin katkeran suloinen kuin se voi olla. Kyllä, mutta jokainen vaihe tuo uusia iloja ja virstanpylväitä juhlittavaksi. Hyvin totta. Odotan innolla kaikkia tulevia seikkailuja. Niin minäkin. Vanhemmuus on kaunis matka, joka on täynnä rakkautta ja naurua. Tässä kaikki vielä tulevat hetket. Oppitunti 2. Säännöllisen liikunnan edut. Olen alkanut käydä kuntosalilla säännöllisesti. Se on ihanaa. Johdonmukaisuus on avainasemassa kuntoilussa. Se todella on. Millaisista harjoituksista nautit? Rakastan yhdistelmää voimaharjoittelua ja kardiota. Se pitää asiat mielenkiintoisina. Tasapaino on välttämätöntä. Keskityn yleensä painonnostoon. Painonnosto on loistava lihasten rakentamiseen. Harjoitteletko jotain erityistä varten? Parannan vain yleistä vahvuuttani. Haluan tuntea olevani energisempi. Se on hieno tavoite. Oletko huomannut muutoksia aloittamisen jälkeen? Ehdottomasti. Tunnen olevani vahvempi ja luottavaisempi. Luottamus on fantastinen etu. Kuinka usein käyt kuntosalilla? Yritän käydä vähintään 4 kertaa viikossa. Se on vaikuttavaa. Noudatatko tiettyä harjoitussuunnitelmaa? Olen seurannut yhtä, joka kohdistuu eri lihasryhmiin joka päivä. Lihasryhmien jakaminen on fiksua. Se mahdollistaa asianmukaisen elpymisen. Nimenomaan.
Mukana on myös sydäntä pitääkseni sydämeni terveenä. Kardio on elintärkeää. Nautin usein juoksumatolla juoksemisesta. Juoksu voi olla melko rentouttavaa varsinkin hyvän musiikin kanssa. Hyväksytty. Hyvä soittolista tekee kaiken eron. Osallistutko myös ryhmätunneille? Kyllä, rakastan jooga- ja spin-luokkia. Ne ovat hauskoja ja motivoivia. Se kuulostaa energiseltä. Olen ajatellut kokeilla spin-luokkaa. Sinun pitäisi. Tunnelma on innostava ja ohjaajat ovat inspiroivia. Lisään sen kuntotavoitteisiini. Entä harjoituksen jälkeiset rutiinit? Varmistan aina venyttämisen ja kosteuden. Elpyminen on tärkeää. Ehdottomasti. Olen oppinut, että lepo on yhtä tärkeää kuin harjoittelu. Kyllä. Kehomme tarvitsee aikaa parantuakseen ja vahvistuakseen. Tunnen olevani motivoituneempi vain puhumalla tästä. Kannustakaamme toisiamme saavuttamaan kuntotavoitteemme. Ehdottomasti. Tässä on terveys ja säännölliset kuntosalikäynnit. Oppitunti 3. Ostosseikkailut. Ostitko tänään jotain erityistä? Kyllä. Ostin uudet farkut ja ihanan puseron. Kuulostaa mahtavalta. Minkä tyyppisiä farkkuja valitsit? Valitsin klassisen korkeavyötäröisen mallin. Ne ovat erittäin mukavia. Korkeavyötäröiset farkut ovat trendikkäitä. Niitä voidaan muotoilla niin monella tavalla. Nimenomaan. Voin käyttää niitä eri toppeilla joka kausi. Ja minkä värin valitsit? Valitsin tumman denimin. Se sopii hyvin melkein kaikkeen. Älykäs valinta! Tummat farkut ovat aina monipuolisia. Kiitos. Entä sinä? Löysitkö mitään? Ostin tyylikkään takin, joka kiinnitti huomioni. Kerro lisää. Miltä se näyttää? Se on tyylikäs nahkatakki, jossa on rikas ruskea väri. Kuulostaa fantastiselta. Nahkatakki lisää reunaa mihin tahansa asuun. Olen samaa mieltä. Se voi muuttaa rennon ilmeen tyylikkääksi. Aiotko käyttää sitä tänä iltana? Saatan! Se olisi täydellinen illalliselle uudessa ravintolassa. Se on hieno idea. Tunnelma sopii takkiisi. Toivon niin. Haluatko liittyä päivälliselle? Haluaisin. Se olisi hieno tapa juhlia ostosmenestystämme. Suunnitelkaamme sitten asuja yhdessä. Kyllä. Muotinäytös ennen lähtöä kuulostaa hauskalta. Odotan sitä innolla. Voimme inspiroida toistemme tyylejä. Ehdottomasti. On aina mukavampaa tehdä ostoksia ja pukeutua yhdessä. Tässä on upeita löytöjä ja hauskoja iltoja edessä. Oppitunti 4. Huvipuistojen nauttiminen. Se on niin hieno tapa pitää hauskaa rakkaansa kanssa. Kyllä. Kyytien jännitys tuo kaikki lähemmäksi toisiaan.
Oletko kokeillut vuoristorataa täällä? Minä tein. Se oli innostavaa ja hieman kauhistuttavaa samaan aikaan. Minusta tuntui samalla tavalla. Adrenaliinin kiire on unohtumaton. Ehdottomasti. En voinut lopettaa nauramista koko ajan. Mikä oli suosikkiosuutesi ratsastuksessa? Rakastin tuota äkkillistä pudotusta. Tuntui kuin lentäisi. Olen samaa mieltä. Tästä tunteesta nautin vuoristoradoista niin paljon. Oletko kokeillut maailman pyörää? Ei vielä. Toivoin näkeväni auringonlaskun ylhäältä. Se on erinomainen idea. Näkymän on oltava upea. Se olisi täydellinen tapa rentoutua kaiken jännityksen jälkeen. Lisäksi on mukavaa jakaa hetki yhdessä siellä ylhäällä. Pidätkö mieluummin jännittävistä tai lempeämmistä ajoista? Nautin molempien sekoituksesta. Jännittävät kyydit saavat sydämeni lyömään, mutta lempeät kyydit rentouttavat. Siinä on järkeä. On mukavaa, että on vaihtelua. Älkäämme myöskään unohtako karnevaalipelejä. Oletko pelannut yhtään? Yritin onneani kehäheitossa, mutta epäonnistuin surkeasti. Voi ei. Nuo pelit voivat olla hankalia. Minulla oli parempi onni tikkapelissä. Saatan tarvita sinulta vinkkejä seuraavaan yritykseeni. Jaan mielelläni salaiset tekniikkani. Täydellinen! Kuulostaa hauskalta haasteelta. Kaiken kaikkiaan ajan viettäminen huvipuistossa on aina hieno seikkailu. Olen täysin samaa mieltä. Se luo pysyviä muistoja ystävien ja perheen kanssa. Nauttikaamme jokaisesta hetkestä, kun olemme täällä. Lisää naurua ja jännitystä tänään. Oppitunti 5. Navigointi monimutkaisessa maailmassa. Tämä on vaarallinen maailma, jossa paha toimii ja ravitsee mielettömiä. Todellakin. Tuntuu usein siltä, että negatiivisia vaikutuksia on kaikkialla. On huolestuttavaa, kuinka helposti väärä tieto leviää yhteiskunnassamme. Kyllä. Ihmiset hyväksyvät usein vääriä väitteitä kyseenalaistamatta niitä. Siksi kriittinen ajattelu on nykyään niin tärkeää. Ehdottomasti. Meidän on opittava analysoimaan tietoja huolellisesti. Tietämättömyyden seuraukset voivat olla vakavia, eikö niin? Epäilemättä. Tietämättömyys voi johtaa pelkoon ja jakautumiseen. Oletko huomannut, kuinka sensaatiomaisuus mediassa vaikuttaa tähän asiaan? Hyvin paljon. Sensaatiomaiset uutiset häiritsevät usein totuutta. Näyttää siltä, että keskittyminen draamaan voi varjostaa kiireellisempiä asioita. Oikein. Aidot ongelmat jäävät usein käsittelemättä, kun ihmiset jahtaavat otsikoita. Tämä johtaa omahyväisyyden ja häiriötekijöiden kulttuuriin. Nimenomaan. On tärkeää, että yksilöt ottavat vastuun uskomuksistaan. Olen samaa mieltä. Itsensä kouluttaminen luo perustan paremmalle päätöksenteolle. Maailmassa, joka on täynnä kaaosta, tieto voi antaa meille voimaa. Kyllä! Pysyminen ajan tasalla voi auttaa meitä kohtaamaan ympärillämme olevat vaarat. Uskon, että empatian edistäminen on yhtä tärkeää.
Miksi mielestäsi empatialla on merkitystä tässä yhteydessä? Se auttaa ylittämään eroja ja antaa meille mahdollisuuden ymmärtää muiden näkökulmia. Se on hyvin oivaltavaa. Ymmärtäminen voi johtaa paranemiseen. Kyllä, se on tapa torjua näkemämme mieletöntä negatiivisuutta. Toivokaamme, että useammat ihmiset omaksuvat tiedon ja empatian. Ehdottomasti. Yhdessä voimme luoda positiivista muutosta yhteisöissämme. Tässä on itsemme ja muiden voimaannuttaminen. Oppitunti 6. Minstrel-ohjelmien kiehtova historia. Luin siitä, kuinka Foster osallistui Minstrel-esityksiin aikanaan. Se on mielenkiintoista. Esiintyikö hän myös siellä? Hän yritti usein saada esiintyjät laulamaan kappaleitaan. Voin kuvitella, että he olisivat innokkaita esittelemään uutta materiaalia. Kyllä, mutta joskus esiintyjät varastaisivat hänen kappaleitaan ilman luottoa. Sen on täytynyt olla uskomattoman turhauttavaa hänelle. Se oli! Voitko kuvitella kaatavan sydämesi kappaleeseen vain nähdäksesi, että joku muu väittää sen? Se on vakava luottamusrikkomus. Hän ansaitsi tunnustusta työstään. Todellakin. Fosterin taistelu tuo esiin yhteisen kysymyksen taiteessa. Kyllä. Monet taiteilijat kohtaavat haasteen suojella luomuksiaan. Mikä mielestäsi ajoi Fosterin jatkamaan osallistumista näihin esityksiin? Ehkä hän oli toiveikas saadakseen kappaleensa tunnustetuksi. Siinä on järkeä. Hän todennäköisesti halusi jakaa lahjakkuutensa laajemmalle yleisölle. Minstrel-ohjelmien suosion on täytynyt olla hänelle jännittävä tilaisuus. Niin oli, haasteista huolimatta. Suorituskyvyn maailma kehittyi nopeasti. Evoluutiosta puheen ollen, vaikuttavatko nämä esitykset tulevaisuuden musiikkilajeihin? Ehdottomasti. Minstrel-esityksillä oli merkittävä rooli amerikkalaisessa musiikkihistoriassa. Niiden vaikutus voidaan kuulla edelleen eri tyylilajeissa. On kiehtovaa, miten musiikki kehittyy ja lainaa menneisyydestä. Kyllä. Jokainen sukupolvi tuo oman kosketuksensa taidemuotoon. Fosterin kokemukset muistuttavat taiteellisen eheyden kunnioittamisen tärkeydestä. Nimenomaan. Annostusten tunnustaminen auttaa rakentamaan terveellisemmän luovan yhteisön. Toivon, että tulevaisuuden taiteilijat oppivat näistä historiallisista oppeista. Minäkin teen. Ne voivat tasoittaa tietä kunnioittavammalle taiteelliselle maisemalle. Tässä on tarkoitus juhlia menneisyyttä, jotta voimme luoda paremman tulevaisuuden taiteessa. Oppitunti 7. Keittiön välttämättömyydet. Keraamiset veitset kuulostavat mielenkiintoisilta, eikö niin? Ehdottomasti. Ne tunnetaan terävyydestään ja kevyestä muotoilustaan. Olen kuullut, että ne pysyvät terävinä paljon kauemmin kuin tavalliset veitset. Kyllä, se on merkittävä etu. Mitä muuta minun pitäisi harkita ostamista? Ehkä hyvä leikkuulauta. Se täydentää keraamisia veitsiä hyvin. Tuo on fiksua. Kestävä leikkuulauta on välttämätön kaikissa keittiöissä. Pidän parempana bambuleikkuulaudoista, ne ovat tukevia ja ympäristöystävällisiä. Loistava valinta, bambu on myös lempeä veitsen terille. Keittiövälineistä puheen ollen,
oletko harkinnut mandoliinileikkurin hankkimista? Minulla on. Ne tekevät hedelmien ja vihannesten viipaloinnista uskomattoman helppoa. Lisäksi voit saavuttaa yhtenäiset viipaleet salaatteihin ja koristeisiin. Nimenomaan. Johdonmukaisuus voi nostaa ruokien esittelyä. Entä gadgetit? Jokainen keittiö voi hyötyä muutamasta kätevästä työkalusta. Ehdottomasti. Hyvä kuorija voi säästää niin paljon aikaa aterioiden valmistuksessa. Mielestäni myös upotussekoitin on erittäin kätevä. Kyllä, sen avulla voit sekoittaa keittoja suoraan potissa. Mukavuus parhaimmillaan. Oletko ajatellut mausteiden varastointia? Kyllä. Maustehylly voi auttaa pitämään kaiken järjestyksessä ja helposti saatavilla. Se voi myös lisätä koristeellisen kosketuksen keittiöösi. Olen samaa mieltä. Mukavat mausteastiat voivat parantaa yleistä estetiikkaa. Ja älä unohda mittaa kuppeja ja lusikoita. Ne ovat ratkaisevia. Tarkat mittaukset takaavat onnistuneet reseptit. Tämä ostosmatka on osoittautunut melko tuottavaksi. Se varmasti on. Rakennamme yhdessä upean keittiökokoelman. Tässä on kulinaariset seikkailut edessä uusilla työkaluillamme. Oppitunti 8. Mahdollisuuksien markkinapaikka. Tämä yhteisötaulu tarjoaa melko erilaisia ostettavia ja myytäviä asioita. Se tekee. Nautin siitä, mitä ihmiset tarjoavat. Oletko huomannut mitään mielenkiintoista? Näin vintage-polkupyörän myytävänä. Se näytti koskemattomalta. Vintage-polkupyörä kuulostaa fantastiselta löydöltä. Se todella tekee. Olen miettinyt sellaisen hankkimista liikuntaan. Se on hieno idea. Pyöräily on sekä hauskaa että terveellistä. Nimenomaan. Entä sinä? Oletko nähnyt mitään, mitä haluaisit ostaa? Siellä on käsin tehty pöytävalaisin, joka kiinnitti huomioni. Se näyttää ainutlaatuiselta. Kuulostaa viehättävältä. Käsin tehdyillä esineillä on usein luonnetta. Olen samaa mieltä. Rakastan paikallisten käsityöläisten tukemista. Mahdollisuuksista puheen ollen huomasin myös joitain avoimia työpaikkoja tällä taululla. Kyllä. Tuo osio on varsin hyödyllinen työnhakijoille yhteisössä. Oletko koskaan hakenut paikkaa, jonka löysit täältä? Minulla on. Löysin nykyisen työpaikkani vastaavan yhteisöhallituksen kautta. Se on inspiroivaa. Se osoittaa, kuinka arvokkaita paikalliset resurssit voivat olla. Nimenomaan, se yhdistää ihmisiä ja mahdollisuuksia mielekkäillä tavoilla. Ehkä meidän pitäisi harkita omien tuotteiden lähettämistä myyntiin. Se on loistava idea. Se voi auttaa puhdistamaan tilojamme. Kyllä. Lisäksi saatamme vain ansaita ylimääräistä rahaa. Kuvittele vanhojen vaatteiden muuttamista rahaksi. Se olisi ehdottomasti win-win-tilanne. Ja puhumattakaan, joku muu voisi hyötyä tuotteistamme. Ehdottomasti! Se on kestävä tapa tehdä ostoksia ja myydä. Tunnen olevani motivoitunut siivoamaan kaapini nyt. Minäkin! Suunnitelkaamme, että teemme sen tänä viikon loppuna.
Kuulostaa täydelliseltä. Voimme auttaa toisiamme. Tässä on tarkoitus hyödyntää tätä yhteisön markkinapaikkaa parhaalla mahdollisella tavalla. Oppitunti 9. Muotipäätökset. Pitäisikö meidän tehdä ostoksia keskustassa tai tarkistaa online-putiikkeja? Uskon, että molemmat vaihtoehdot voivat olla nautinnollisia. Se riippuu siitä, mitä haluat. Pidän keskustan ilmapiiristä. Kaupoissa selaamisessa on jotain. Olen samaa mieltä. Voit nähdä vaatteet henkilökohtaisesti ja kokeilla niitä heti. Lisäksi kaduilla on yleensä paljon energiaa. Nimenomaan. Mutta ostokset verkossa voivat olla helpompaa. Totta. Voin selata mukavasti sohvallani. Ja online-putiikkeissa on usein ainutlaatuisia löytöjä. Se on hyvä pointti. Onko sinulla erityisiä värejä tai kuvioita mielessä? Olen viime aikoina kallistunut maanläheisiin sävyihin. He tuntevat olonsa niin rauhoittavaksi. Maanläheiset sävyt ovat ihania. Minulla on taipumus suosia rohkeita värejä. Ne kirkastavat mielialaani. Kirkkaat värit voivat olla hauskoja. He varmasti antavat lausunnon. Oletko harkinnut erityisiä malleja? Nautin kukkakuvioista, etenkin kevään aikaan. Ne ovat tuoreita ja vilkkaita. Kukkakuviot ovat aina tyylikkäitä. Pidän mieluummin geometrisistä kuvioista. Ne tuntuvat modernilta. Geometriset kuviot ovat hienoja. Ne lisäävät mielenkiintoisen käänteen asuihin. Tehdään suunnitelma. Voisimme aloittaa keskustasta ja katsoa mitä löydämme. Kuulostaa täydelliseltä. Jos emme löydä mitään, voimme tutkia online-vaihtoehtoja myöhemmin. Tällä tavalla emme menetä mahdollisuuksia päivittää vaatekaappiamme. Nimenomaan. Olen innoissani löytäessäni uusia kappaleita. Ja jos löydämme hienoja esineitä, meidän pitäisi juhlia herkulla. Rakastan tuota ideaa. Ostokset ja jälkiruoka kulkevat käsi kädessä. Tässä on muodikkaita löytöjä ja herkullisia herkkuja edessä. Oppitunti 10. Lemmikkieläinten hoidon vastuut. Lupaan olla hyvin varovainen sen kanssa. Selvä. Luotan siihen, että pidät hyvää huolta pienestä ystävästämme. Kohtelen sitä kuin kultaa. Mikä on ensimmäinen asia, jonka minun pitäisi tietää? Johdonmukaisuus on avainasemassa. Lemmikkieläimet menestyvät rutiinilla. Pystyn käsittelemään sitä. Pidän tiukkaa ruokinta-aikataulua. Se on ihanaa. Muista myös kiinnittää paljon huomiota. Ehdottomasti. Rakkaus ja kiintymys ovat elintärkeitä heidän onnellisuutensa kannalta. Kyllä! Ja älä unohda harjoituksia. Ne ovat välttämättömiä. Aloitan peruskomennoilla, kuten istu ja pysy. Täydellinen! Positiivinen vahvistus tekee ihmeitä. Entä leikkiaika? Kuinka paljon minun pitäisi omistaa siihen? Hyvä määrä joka päivä. Se pitää heidät aktiivisina ja sitoutuneina. Ehkä voin sisällyttää hauskoja pelejä, kuten haun. Se kuulostaa nautinnolliselta. Se auttaa rakentamaan vahvan siteen välilläsi. Tunnen olevani valmis tähän haasteeseen. Muita tärkeitä vinkkejä. Varmista vain, että pidät vaaralliset esineet ulottumattomissa.
Tämä on elintärkeä asia. Turvallisuus on etusijalla. Ja jos sinulla on kysyttävää, älä epäröi kysyä minulta. Arvostan sitä. Tuen saaminen merkitsee paljon. Olemme tässä yhdessä. Muista, että tiimityö tekee kaikesta helpompaa. Lupaan olla vastuullinen ja pitää kaiken järjestyksessä. Hyvä! Voit hakea sen kotoani huomenna. Tulen sinne valoisana ja aikaisin, valmis aloittamaan tämän seikkailun. En malta odottaa. Tämä on jännittävä matka meille molemmille. Tässä on uusia seikkailuja ja vastuuta. Oppitunti 11. Viestinnän voima. On hienoa, että kieli ei aiheuttanut suurta ongelmaa matkoilla. Ehdottomasti. Olin yllättynyt siitä, kuinka paljon pystyimme kommunikoimaan eleillä ja hymyillä. Sanaton viestintä voi olla erittäin voimakasta, eikö niin? Kyllä. Se ylittää kielimuurit ja auttaa meitä muodostamaan yhteyden. Millainen kokemus oli sinulle eri maissa? Nautin siitä! Italiassa luotin käsisignaaleihin ja ilmeisiin. Kuulostaa viihdyttävältä. Onnistutko kommunikoimaan tehokkaasti? Yllättävän hyvin. Paikalliset arvostivat ponnistelujani, vaikka italiani olisi rajallinen. Se on avain. Ihmiset reagoivat yleensä positiivisesti kaikille, jotka yrittävät puhua heidän kieltään. Näin kävi myös Espanjassa. Ystävällinen asenne menee pitkälle. Muistan ajan Japanissa, jolloin käytin Google Translatea auttamaan minua tilaamaan ruokaa. Se on luova ratkaisu. Teknologia voi auttaa valtavasti viestinnässä. Se varmasti voi. Mutta joskus oli vain hauskaa osoittaa kuvia valikossa. Se poistaa paljon paineita. Ruokailu voi olla seikkailu sinänsä. Kyllä, ja jokainen kokemus auttaa rakentamaan luottamusta kommunikointiin. Ehdottomasti. Jokainen matka opettaa meille jotain uutta muiden ymmärtämisestä. Sanoisitko, että matkustaminen on muuttanut näkökulmaasi viestintään? Ehdottomasti. Olen oppinut olemaan sopeutuvampi ja ennakkoluulottomampi. Minusta tuntuu samalla tavalla. Eri kulttuurit osoittavat meille erilaisia tapoja muodostaa yhteys. Loppujen lopuksi kyse on suhteiden muodostamisesta kielestä riippumatta. Tässä on lisää matkoja ja iloa olla yhteydessä ihmisiin kaikkialla. Oppitunti 12. Stressinhallinta. Joo, minulla on ollut reilu osuus stressistä viime aikoina. Voi samaistua. Tuntuu, että stressi on joskus vain osa elämää. Entä sinä? Oletko löytänyt tehokkaita tapoja hallita sitä? Minulla on muutamia vinkkejä, jotka näyttävät auttavan. Ensinnäkin priorisoin tehtäväni. Se on älykäs strategia. Tehtävien jakaminen voi tehdä niistä vähemmän ylivoimaisia. Nimenomaan. Varaan myös aikaa taukoille. Taukojen pitäminen kuulostaa välttämättömältä. Mitä teet yleensä niiden aikana? Tykkään tehdä lyhyitä kävelyretkiä tai tehdä muutamia venytyksiä. Se virkistää mieltäni. Hieno idea. Fyysinen aktiivisuus voi tehdä ihmeitä stressin lievittämisessä.
Se todella tekee. Harjoittelen myös syviä hengitysharjoituksia, kun tunnen ahdistusta. Olen kuullut, että syvä hengitys voi olla erittäin hyödyllistä. Miten teet sen? Yksinkertainen. Hengitän syvään 4 kertaa. Pidän 4 ja hengitän 4. Kuulostaa helpolta. Minun pitäisi yrittää sisällyttää se rutiiniini. Tulet huomaamaan, että se on melko rauhoittavaa. Nautin myös musiikin kuuntelusta stressin lievittäjänä. Musiikilla on niin voimakas vaikutus. Mitä tyylilajia pidät parempana? Vaihtelen valintojani, mutta klassinen musiikki todella auttaa minua keskittymään. Se on fantastista. Se luo rauhallisen ilmapiirin. Onko muita vinkkejä, joita suosittelisit? Päiväkirja voi olla myös terapeuttista. Se auttaa ilmaisemaan ajatuksia ja tunteita. En ole koskaan kokeillut sitä, miten se toimii. Sen avulla voit pohtia ja käsitellä. Lisäksi voit seurata, mikä laukaisee stressin. Kuulostaa kiehtovalta. Voisin aloittaa päiväkirjan tutkiakseni ajatuksiani. Tulet hämmästymään siitä, mitä löydät itsestäsi. Kiitos upeista vinkkeistä. Tunnen olevani nyt paremmin valmis käsittelemään stressiä. Olen iloinen voidessani auttaa. Muista, että stressin hallinta on matka. Tässä on tasapainon löytäminen kiireisessä elämässämme. Oppitunti 13. Kuntorutiinit ja hyvinvointi. Olen käynyt kuntosalilla säännöllisesti 3 kertaa viikossa. Se on fantastista. Johdonmukaisuus on avain tavoitteidesi saavuttamiseen. Ehdottomasti. Aloitin myös joogan joka lauantai. Jooga täydentää kuntosalirutiiniasi kauniisti. Miltä sinusta tuntuu jokaisen istunnon jälkeen? Tunnen olevani uskomattoman rento ja keskittynyt. Se tasapainottaa painonnoston voimakkuutta. Se on ihanaa! Jooga voi lisätä joustavuutta ja vähentää stressiä. Kyllä, ja se auttaa palautumisessa näiden intensiivisten harjoitusten jälkeen. Oletko huomannut parannuksia voimassasi tai kestävyydessäsi? Ehdottomasti. Pystyn nostamaan enemmän kuin 2 kuukautta sitten. Se on vaikuttavaa. Se osoittaa, että kova työsi maksaa. Kiitos. Tunnen itseni jopa energisemmäksi koko päivän. Se on merkittävä etu. Liikunta voi parantaa yleistä mielialaa ja energiatasoa. Se todella tekee. Lisäksi nautin yhteisöllisyyden tunteesta kuntosalilla. Yhteisön tuki voi olla uskomattoman motivoivaa. Onko sinulla treenikaveria? Minä tiedän. Pidämme toisiamme vastuullisina ja kannustamme toisiamme. Tämä on erinomainen lähestymistapa. Se tekee treenaamisesta nautinnollisempaa. Nautinnosta puheen ollen, onko sinulla suosikkiharjoituksia? Rakastan voimaharjoittelua. Se antaa minulle voimaa, varsinkin kun näen edistystä. Se on hienoa! Mikä on suosikki lihasryhmäsi treenata? Nautin jaloillani työskentelemisestä. Vahvat jalat ovat välttämättömiä. Olen samaa mieltä. Ne ovat ratkaisevia yleisen vakauden ja lujuuden kannalta. Oletko koskaan kokeillut ryhmäliikuntatunteja?
mutta pidän parempana henkilökohtaisempaa lähestymistapaa. Siinä on järkeä! Rutiinin räätälöinti tarpeidesi mukaan on tärkeää. Kyllä. Aion myös sisällyttää pian lisää ulkoiluaktiviteetteja. Kuulostaa jännittävältä. Luonto lisää virkistävän elementin kuntoon. Tässä on pysyä aktiivisena ja priorisoida terveyttämme. Oppitunti 14. Kanadan historian juhliminen. Tiesitkö, että Bethune syntyi Gravenhurstissa, Ontariossa, vuonna 1890? En tiennyt. Se on aika mielenkiintoista. Rakastan oppia vaikutusvaltaisista henkilöistä. Hän oli todellakin vaikutusvaltainen. Hän oli presbyteerisen ministerin poika. Se todennäköisesti muokkasi hänen arvojaan ja sitoutumistaan auttamaan muita. Hyvin paljon! Bethunesta tuli lääkäri, ja hän antoi merkittävän panoksen lääketieteeseen. Hänen työnsä Espanjan sisällissodan aikana on erityisen huomion arvoista, eikö niin? Ehdottomasti! Hän oli omistautunut tarjoamaan sairaanhoitoa haavoittuneille. Ihailen hänen rohkeuttaan ja omistautumistaan. Tällaisiin vaarallisiin tilanteisiin meneminen vaatii erityisen henkilön. Kyllä! Hän loi jopa lääketieteellisiä klinikoita etulinjoihin. Se on huomattavaa. Hän todella ilmentää palvelun henkeä. Pelkän lääketieteen lisäksi hän oli myös sosiaalisen oikeudenmukaisuuden puolesta puhuja. Se lisää uuden kerroksen hänen perintöönsä. Hän taisteli tasa-arvon ja terveydenhuollon saatavuuden puolesta. Nimenomaan. Hänen uskonsa yleismaailmalliseen terveydenhuoltoon on edelleen ajankohtainen. On innostavaa nähdä, kuinka yksi ihminen voi vaikuttaa niin moneen elämään. Mielestäni on välttämätöntä kunnioittaa Bethunen kaltaisia henkilöitä historiassamme. Ehdottomasti. Ne toimivat muistutuksena myötätunnon ja omistautumisen voimasta. Ihmettelen, miten hänen kasvatuksensa vaikutti hänen seikkailun haluiseen henkeen. Kasvaminen ministerin kotona olisi saattanut juurruttaa häneen velvollisuuden tunteen. Sen on täytynyt olla vahva motivaattori hänen matkallaan. Historia osoittaa meille usein, että juuremme muokkaavat kohtaloamme. Jatkakaamme muiden inspiroivien hahmojen ja heidän tarinoidensa tutkimista. Oppitunti 15. Edistyksen tunnistaminen. On tärkeää tunnustaa ja arvostaa edistymistämme, etkö usko? Ehdottomasti. Saavutusten pohdinta auttaa meitä näkemään, kuinka pitkälle olemme päässeet. Se pitää minut motivoituneena jatkamaan eteenpäin. Kyllä. Pienten voittojen juhliminen tekee matkasta kannattavan. Muistan, kun kamppailin kuntotavoitteideni kanssa. Kun katson taaksepäin, olen parantunut valtavasti. Se on fantastista. Ihailen omistautumisesi. Kiitos. Tajusin, että edistymiseni tunnustaminen teki minut sitoutuneemmaksi. Samoin tunnen opintojeni kanssa. Arvosanojeni juhliminen motivoi minua työskentelemään kovemmin. On ihana tunne, kun kova työ kannattaa, eikö olekin? Kyllä. Se kannustaa asettamaan vielä suurempia tavoitteita. Mielestäni on hienoa jakaa menestyksemme myös toisillemme. Ehdottomasti. Saavutusten jakaminen luo positiivisen tukijärjestelmän. Nautin kuulemisesta virstanpylväistäsi. Ne innostavat minua pyrkimään enemmän. Arvostan sitä.
Matkanne inspiroi myös minua. Tehdään tapana keskustella edistymisestämme säännöllisesti. Kuulostaa hyvältä idealta. Voimme pitää toisemme vastuuseen. Lisäksi se vahvistaa motivaatioamme, kun ajat tulevat vaikeiksi. Nimenomaan. Tietäen, että joku uskoo sinuun, tekee merkittävän eron. Tässä on tunnustus saavutuksistamme, suurista ja pienistä. Oppitunti 16. Luonnon edut. Ajan viettäminen luonnossa edistää ehdottomasti tietoisuutta ja tyytyväisyyttä jokapäiväisessä elämässämme. Olen täysin samaa mieltä. Pelkkä täällä oleminen saa minut tuntemaan oloni rauhallisemmaksi. Luonnon nähtävyyksissä ja äänissä on jotain rauhoittavaa. Ehdottomasti. Luonnolla on erityinen tapa maadoittaa meidät. Huolen usein, että huoleni häviävät, kun olen ulkona. Kyllä, sen avulla voimme keskittyä nykyhetkeen. Oletko huomannut erityisiä aktiviteetteja, jotka lisäävät tätä tunnetta? Kyllä. Yksinkertaiset toiminnot, kuten kävely tai meditointi puun alla, voivat olla erittäin tehokkaita. Pitäisi yrittää meditoida ulkona. Raitisen ilman on autettava puhdistamaan mieltä. Ehdottomasti. Luonto tarjoaa kauniin taustan meditaatiolle. Entä puutarhanhoitoajan viettäminen? Kuulin, että se voi olla terapeuttista. Se todella on. Puutarhanhoito yhdistää meidät maahan ja opettaa kärsivällisyyttä. Ihailen, kuinka jotain niin yksinkertaista kuin siementen istuttaminen voi tuoda Kasvit iloa. kasvavat hitaasti, mutta ne palkitsevat hoidon ja vaivan. Ja ne lisäävät kauneutta myös ympäristöömme. Nimenomaan. Tämä saavutuksen tunne on syvästi tyydyttävä. Kuinka usein vietät aikaa luonnossa? Yritän käydä kävelyllä puistossa ainakin muutaman kerran viikossa. Se on hieno sitoumus. Minun pitäisi seurata esimerkkiäsi. Huomaat eron mielialassasi, lupaan sen. Odotan innolla, että tunnen enemmän yhteyttä luontoon. Suunnittelemme luontopäivä yhdessä. Voimme tutustua erilaisiin puistoihin. Hieno idea. Voimme löytää uusia kävelyreittejä. Kyllä. Jokainen vierailu on mahdollisuus mindfulnessille. Tässä on omaksua luonnon kauneus elämässämme. Oppitunti 17. Täydellisen matkan suunnittelu. Oletko tarkistanut arvosteluja hotelleista, joita harkitsemme? Kyllä tein. On tärkeää lukea arvosteluja ennen päätöksen tekemistä. Ehdottomasti. Arviot voivat antaa meille käsityksen hotellien laadusta. Millaisia ovat hotellit sijainnin suhteen? Näkemäni perusteella monet sijaitsevat kätevästi lähellä suosittuja nähtävyyksiä. Se on erinomaista. Lähellä nähtävyyksiä voi säästää paljon matka-aikaa. Kyllä! Lisäksi voimme tutkia enemmän huolehtimatta kuljetuksista. Erottuiko jokin hotelli arvosteluissa? Yksi hotelli sai suurta kiitosta näkymistään ja esteettömyydestään. Näkymät ovat aina bonus. Se voi parantaa kokonaiskokemusta. Nimenomaan. Viimeinen asia, jonka haluamme, on hotelli kaukana kaikesta.
Olen samaa mieltä. Se olisi ajan ja energian tuhlausta. Mitä muita tekijöitä meidän mielestäsi pitäisi ottaa huomioon? Sijainnin lisäksi mukavuudet ovat tärkeitä. Ilmaisen aamiaisen kaltaisilla asioilla voi olla merkitystä. Ilmainen aamiainen on valtava plus. Se auttaa meitä säästämään rahaa muihin aktiviteetteihin. Kyllä. Ja hyvä uima-allas voi olla mukava tapa rentoutua päivän tutkimisen jälkeen. Varmasti, mutta pidän myös kuntokeskuksesta. Aktiivisena pysyminen lomalla on avainasemassa. Hyvin totta. Haluamme tuntea olonsa virkistyneeksi, ei hitaaksi. Tarkennammeko vaihtoehtojamme löytämiemme arvostelujen perusteella? Ehdottomasti. Listataan 3 suosituinta hotellia ja verrataan niitä. Kuulostaa suunnitelmalta. Olen jo innoissani tästä matkasta. Minäkin. Se on seikkailu täynnä upeita muistoja. Tässä on tarkoitus suunnitella täydellinen pakopaikka. Oppitunti 18. Herkullisen lasagnan keittäminen. Mitä ainesosia tarvitset lasagneemme? No, tarvitset jauhettua naudanlihaa pohjana. Jauheliha kuulostaa täydelliseltä. Mitä muuta tarvitsemme? Tarvitset tietysti myös lasagnanuudeleita. Oletan, että haluamme keittämättömän tyyppisen säästääksemme aikaa. Kyllä, tämä tekee prosessista paljon helpompaa. Hienoa! Entä juusto? Tarvitsemme ricottaa, mozzarellaa ja parmesaania. Juusto tekee kaikesta parempaa. En säästele sitä. Nimenomaan! Mitä enemmän, sitä hauskempaa varsinkin lasagnen kanssa. Entä kastike? Pitäisikö meidän tehdä se tyhjästä? Ehdotan hyvän marinara-kastikkeen käyttöä. Se lisää hienoa makua. Kuulostaa hyvältä. Tarvitsemmeko vihanneksia? Kyllä! Kerros spinaattia tai kesäkurpitsaa voi parantaa ruokaa. Rakastan tuota ajatusta. Se lisää väriä ja ravinteita. Ehdottomasti. Nyt tarvitsemme mausteita. Onko sinulla italialaisia yrttejä? Minulla on oreganoa ja basilikaa käsillä. Ne ovat välttämättömiä maun kannalta. Täydellinen! Lopuksi onko sinulla valkosipulia ja sipulia? Tietysti! Valkosipuli lisää lautaselle upean aromin. Olemme matkalla luomaan jotain herkullista. Olen innoissani. Yhdessä ruoanlaitto on aina hauskempaa. Ehdottomasti! Lisäksi en malta odottaa, että pääsen nauttimaan luomuksestamme myöhemmin. Tässä on upea lasagne. Aloitetaan pilkkominen ja kerrostaminen. Oppitunti 19. Historiallisen kontekstin ymmärtäminen. Katsoi sitä dokumenttia siitä, kuinka intiaanien piti luopua taistelusta ja siirtyä hallituksen tukemiin varauksiin. Se on monimutkainen ja usein tuskallinen osa historiaa. Kyllä, on raittiista miettiä heidän kohtaamiaan kamppailuja. Pakkosiirto oli traumaattinen. Se vaikutti suuresti heidän elämäntapaansa. En voi kuvitella, kuinka vaikeaa on ollut sopeutua uuteen ympäristöön. Tuntui varmaan siltä, että menettäisi merkittävän osan identiteetistään. Ehdottomasti.
Yhteys heidän maahansa ja perinteisiinsä oli juurtunut syvälle. Ja silti, monet heimot esittivät kestävyyttä vaikeuksien edessä. Todellakin! On innostavaa nähdä, kuinka he säilyttivät kulttuurinsa. Oletko kuullut nykyisistä pyrkimyksistä palauttaa osa menetetyistä oikeuksista? Minulla on. Monet heimot työskentelevät aktiivisesti kieltensä ja perinteidensä säilyttämiseksi. Se on rohkaisevaa, se osoittaa vahvaa tahtoa pitää heidän perintönsä elossa. Ihailen heidän päättäväisyyttään. Historia on tunnustettava, ei unohdettava. Nimenomaan, koulutus näistä asioista on elintärkeää ymmärryksen kannalta. Se voi myös edistää näiden yhteisöjen ja niiden panosten kunnioittamista. Kyllä. Arvostan, että voimme keskustella näistä aiheista avoimesti. Tällaiset keskustelut johtavat ihanteellisesti suurempaan tietoisuuteen ja empatiaan. Olen samaa mieltä. Niin, miten voimme tukea pyrkimyksiä oppia lisää alkuperäiskansojen kulttuureista? Voimme aloittaa osallistumalla kulttuuritapahtumiin ja tekemällä yhteistyötä paikallisten heimojen kanssa. Se on erinomainen idea. Sen avulla voimme muodostaa yhteyden ja oppia suoraan. Mielestäni on välttämätöntä, että kaikki osallistuvat tähän oppimismatkaan. Tässä on tarkoitus laajentaa tietämystämme ja ymmärrystämme historiasta. Kippis sille! Jatkakaamme yhteisen menneisyytemme rikkaan kuvakudoksen tutkimista ja kunnioittamista.